Mä oon nuoresta asti ollut kiinnostunut tietotekniikasta. Metropolian tieto- ja viestintätekniikan koulutus tuntui monipuoliselta kokonaisuudelta. Ekana vuonna me opiskeltiin muun muassa matikkaa, kemiaa, fysiikkaa, viestintä- ja liiketaloutta sekä ohjelmointia. Tokana vuonna me sitten päätettiin, mihin me suuntaudutaan tarkemmin. Kun opintojen aikana pääsi kokeilemaan niin monia eri asioita, ja huomasi itse, mitkä on ne jutut, jotka kiinnostaa itteensä, ja mitkä on niitä, mihin halusitte työelämässä kanssa suuntautua. Kun ohjelmointi oli se, mikä kiinnosti, niin sitten suuntautui siihen, haki harjoittelupaikkaa semmosista töistä, ja lopulta päätyikin sitten niin alan hommiin. Mä nautin mun työssä siitä, että mä pääsen käyttämään mun taitoja tosi monipuolisesti. Pääsen käyttämään mun luovaa puolta, myös tekemään kaikkea konkreettista verkkokehitystyötä, pääsen ohjelmoimaan, piirtelemään, mä pääsen tekemään graafista suunnittelua, pääsen keskustelemaan ihmisten kanssa, mä pääsen kysyyn, että mikä sun ongelma on ja miten mä pystyn ratkoon sen. Mä oon nyt 4 vuotta Dinglellä, mä ollaan sosiaalisen median liiketoiminnan asiantuntijatalo. Mä oon aiemmin tehnyt täällä pelkkää verkkokehitystä, mutta nykyään mä oon myös luova suunnittelija. Eli mä osallistun konseptien suunnitteluun ja kampanjaan kehitystyöhön.